tuossa vuorokausi vaihtui hetki sitten ja noi ilotuliten myynnit alkaa tänään, niin täytyykin mennä taas kattoon tänne vanhalle tutulle varastolle, että mitäs kaikkea sieltä oikein löytyykään. Mitä kaikkea tuli jätettyä säilöön, odottaa nyt tätä vuoden vaihdetta. Katsotaan, siellä on ainakin... Siellä on megaböllereitä, on paketti. Tiedä, myydäänköhän tätä enää. Mä en oikein muista, mutta mä kyllä kattelin noita kuvastoja, jotka jo tuli postista, mutta en kyllä huomannut ainakaan noita. Nyt sitten on kaksi pakettia näitä munakranaatteja, ne on 40 paketteja varmaankin. Olikohan... No joo, niitä on kuitenkin kaksi pakettia, ja sitten täällä on näitä kiinareita kaksi pakettia. Ne on 72 kappaleen laatikkoja ainakin. Niitä ei siis tarvi ostaa lisää. Ja sitten täällä olisi vielä, onkohan mä tätä pois täältä ollenkaan, se on niin pahasti kiilautunut tonne. Niin, täällä on tämmönen äkäinen anoppipata, kun mä ostin näitä kaksi kappaletta viime vuoden vaihteessa ja toinen tuli käytettyä. Se oli tarjous, että sai kympillä kaksi. Mutta joo, ei näitä nyt niin kamalan paljon ole, että pitäisi jotain lisää saada hankittua. Että saadaan tääkin vuodenvaihde sujumaan mallikkaasti. Tuossa syksyllä muuten törmäsin tämmöiseen ikävään ilmoitukseen, että tätä YouTuben videomuokkausohjelmaa ei enää pysty käyttämään. Se on poistettu. Kun mä olin sillä aina editoinut näitä videoita, niin mitä nyt on pitänyt yhdistää eri leikkeitä. Ja siinä kävi sitten silloin, että tämä videoiden tekeminen vähän jäi, kun mä mietiskelin itsekseni, että mitähän ohjelmaa sitä sitten alkaisi käyttämään ton YouTuben oman editorin sijasta. Ja mä lopulta kuulin, että tähän pystyy tätä Blenderiä käyttämään myöskin videoiden editoimiseen. Tällä nyt renderöidään jotain mun vanhaa videoa, joka on tullut kuvattua tuossa joskus syksyllä, mutta en ole saanut sitä vielä julkaistua. Niin tämä Blenderhän on oikeastaan animaatioiden tekoon suunniteltu ohjelma, mutta sillä pystyy tuon 3D-mallintamisen lisäksi myöskin editoimaan videoita. Tässä on aika hyvä editori. Ja tämä ohjelma on hyvin muokattavissa. Ja mä oon kuullut, että jotkut ammattilaisetkin käyttää tätä. Ainakin siis animaatioiden teko. En mä tiedä, kuinka suosittu se on sitten oikeasti niin puhtaassa videoeditointikäytössä, mutta vaikuttaisi toimivan, pystyy tätä käyttöliittymää konfiguroimaan aika kattavasti ja tällai. Varmaan käytän tätä nyt sitten jatkossa. Muuten asensin tämmöiset jouluvalot. Löysin nimittäin ledinauhaa. Joku oli heittänyt tämmöistä ledinauhaa menemään ja onnistui löytää jopa siihen tämän ohjausyksikön ja sitten tämmöisen kaukosäätimen. Tällä kaukosäätimellä sitten säätään, että mitä toimintoja tänne haluaisi ottaa. Tuosta vaikka tuommoisen jump, niin sitten se vaihtelee eri värejä. Ja sitten täältä saa laitettua vaikka ihan tuommoisen staattisen värinkin, ettei se vaihdu mihinkään. Ja eri värisävyjä on sitten olemassa täällä. Useita jotain omiakin muokkauksia tähän vois varmaan jotenkin tehdä. Käsittääkseni ohjataan jonkinlaisella sarjayhteydellä ledinauhaa. Sitä voisi itsekin vähän ruveta kokeilemaan, että jos sinne työntäisi jotain sarjamuotoista dataa jollain USB-UART-adapterilla tai jopa ihan oikein sarjaportinkin ylitteet, mitä kaikkea ton nauhan saisi oikein tekemään. Tämmöistä.